Meti äkki lähtyni karkuun! Vitu ihana ukko oli ainakin. Se oli vitu söpö kaveri. Älä nyt saatana leppäinen mulle, kun nauhoittele mitään siihen. Näin mä mitään nauhoittaa. Voi vittu! Karkku! Yhtyneen! Voi saatana! Kuulumaat, voi vittu jätkä läht karkuun! Sanoiko se niin? Sano! Mennään villitiira! Tyli, millain niinku, oliko mitään semmoista vispiläkauppaa? No ei ollut! Homo tulla vastaan karkuun lähti niin saatana tava! Mä kysyin, oleko venäläisiä, oleko ampuna paljon? Mä sanoin, että jos ruottalaita venäläisiä tuonne tiet pitkin kävis, niin paukahtasko? Hän sanoi, että ei hän tiedä, että osuisko. Mä sanoin, vittu. Mihin me ollaan menossa muuten? Villitiira vasemmalle. Mä sanoin, että jumalaut, jos mä metkeen sitä vitu tuntematta tai jumalaut, jos tosta ruottalaita venäläinen kävis, niin paukahtais ja siihen jäis kans. Hän sanoi, että ei hän ampua ruottalaista. Sano! Sä oot tänne ne pitkät vittu. Sit mä kysyin näet, oletko sä kattona tuntematon? Ei, hän on kattona vaan sinua. Voi saatana! Palkaa vasemmalta tästä, kiitos Nama. Vittu, tyli raiskato! Ei raiskat, karkuun lähti nää tyli, hiukan saatana nopeaa. Tosa on villitiira. Se on kiinni. Käydääs kattomassa. Se on muuten pojat kiinni. Ovi auki. Lukkoon lait kaikki ovet, ettei venäläiset tuu. Koitteni. Mä en oo ikinä nähnyt Tyni noin pelästyneen. Kyllä sinäkin Jumala, homo hyvä. Mistä vitusta taas?